Se on ollut mulle selkeä aika alusta asti. Oikeastaan siitä asti, kun se mun oma musa muotoutui sellaiseksi, kun se muotoutui. Ja sit se tuntui luontevalta jotenkin ottaa semmonen nimi, joka johtaa jotenkin mun omasta nimestä, mutta silti mä koin, että Fanni vaan etunimenä ei ehkä jotenkin ihan vastaa sitä mun vaikka lavaminää tai sitä artistiminää, niin sit jotenkin tuntui hyvältä, että ottaa sen ison kirjaimen, ottaa sen niinku huutomerkkiyden tavallaan musta ja tekee siitä sen niinku artistinimen. Ja totta kai se female feminism ehkä vähän. Ja sitten myöskin mun suhde sosiaaliseen mediaan on hyvin ristiriitainen, niin sitten tietyllä tavalla se on myöskin kannanotto siihen. Mutta kaikkein hauskaa on tapahtunut esimerkiksi, mä muistan mikä keikka se oli, mutta joku Helsinki-keikka, niin sitten oven vieressä luki lapus, että tänään, ja sitten oli F-virallinen. Ja sitten mä olin silleen, Mutta se on ihan ymmärrettävä moka, ja sitten toisaalta olisi hauskaa, että vaikka noi somenimetkin olisi jotain tosi semmoista erikoista ja kokeellista, mutta sitten ehkä se virallinen on nyt tuossa kohtaa ihan semmoinen selkiyttävä juttu. Joten meidän sen kanssa. Iso levylafka. No silloin kun jotain diiliä itselleni hain, niin päädyin tosi monen eri pöytään. Olin ehkä jotenkin vähän oikeassa aikaa liikenteessä. Ja mulla ei ole mitenkään silleen suoranaisesti mitään huonoa sanottavaa kenestäkään, mutta kävin sekä siis isoissa että vähän pienemmissä. Ja sitten mun mielestä Universal kaikista eniten tarjosi mulle sitä vapautta tehdä tätä mun juttua silleen, kun mä itse haluun. Ja se oli mulle tosi tärkeä asia, että jokaiseen neuvotteluun, mihin menin, niin halusi myöskin osoittaa sen, että hei, mä tiedän, mitä mä oon tekemässä. Ja niin, jotenkin semmoinen ehkä tuotteistaminen ja semmoinen ajatus, mitä tommosiin isoihin lafkoihin liittyy, niin sen puitteissa on ehkä joutunut korjaamaan jotain käsityksiä. Just on ollut kaiken maailman huhua siitä, että mun on vaikka käsketty leikata mun hiukset lyhyeksi ja kaikennäköistä niin kuin ihan todella absurdia siihen mun kokemukseen nähden. Että mulla ei ole kyllä niin kuin omasta lafkastani mitään pahaa sanottavaa eikä niistä ihmistä, joiden kanssa mä oon tehnyt töitä päinvastoin. Mä koen, että mun visio on siellä ymmärretty kyllä tosi hyvin ja mua on siinä tuettu ja silti on myöskin hienoa, että iso levyyhtiöllä on kanavia viedä sitä asiaa eteenpäin ja ehkä resursseja. Ja sitten kun mullakin on ollut kaiken maailman visuaalisia niin kuin, tällaisia asioita, mitä on halunnut toteuttaa, niin sitten on ehkä se myös eri tavalla mahdollista. Et en vaihtaisi. Kitara Juho 2.0. Siis Juho Suutarinen, mun luutiokaveri. Alun perin me ollaan bändikavereita. Eli tunnetaan niinku pitkän ajan takaa, olisiko 2010 ollaan varmaan ekan kerran tavattu, eli ihan siis teini-ikäisinä. Ja ollaan sit siitä asti enemmän tai vähemmän tehty musan parissa yhdessä juttuja. Hän on siis kitaristi, joka ja semmoinen niinku tietyllä tavalla tosi kokonaisvaltainen niinku muusikko ja visionääri. Ja joka sitten lähti munkaan tekemään, kun mä sanoin, että hei, et mä oon alkanut kirjoittaa räppiä. Ja siinä oli muitakin tyyppejä jossain vaiheessa mukana, mutta sitten me jotenkin löydettiin keskenämme sellainen synergia siitä musan teosta. Että tämä albumi ja kaikki nämä sinkut, mitä nyt on tullut, niin on meidän kahdestaan tekemiä. Ja se on hullu niin kuin tyyppi, joka ei jotenkin silleen, mitä musaan tulee, niin pelkää hirveästi mitään. Ja se on ihanaa. Ja se on jotenkin semmoinen tyyppi, jonka mulla on niin kuin turvallinen ja hyvä olla ja hyvä tehdä. Niin. Ja niin, ehkä hänen suurin vahvuus tai just se, mitä hän osaa parhaiten, niin on just sellainen tietynlainen, niin kuin, siltä puuttuu sellainen rimakauhu, mitä tulee musan tekemiseen, ja se on musta tosi siistiä. No päätyi ehkä just sen takia myöskin, että mä oon halunnut tuoda siihen räppiin ja hiphoppiin jotain muuta. Et silloin mä koin, että hänellä oli siihen ehkä avaimet enemmän kuin vaikka jollain sellaisella tyypillä, joka on tuottanut tosi paljon räppiä tai joka on niin kuin siitä ympyrästä jotenkin, tai siellä siinä kulttuurissa marinoitu. Niin mun mielestä se oli vaan hauskaa, että me törmäytettiin. Ja jotenkin muutenkin tuoda rap-musaan sellaista kokonaisvaltaista muusikkoutta. Se on mun mielestä kiinnostavaa ja sitä tapahtuu maailmalla paljon enemmän kuin Suomessa. Niin ehkä se meidän kahden yhdistäminen ja hänen niin kuin, ei niinkään rapin kuuntelijana niin on nimenomaan ollut ehkä rikkaus tossa, mitä me ollaan tehty. Mä en oo vielä tarpeeksi iso. Mä en oo vielä tarpeeksi iso pohtii sitä, että
mitkä on sellaisia tietynlaisia aikuiseksi kasvamisen tai muutoksen rajapyykkejä, joita me käydään läpi, mitä me ollaan ennen niitä ja mitä me ollaan niiden jälkeen. Ja semmoisia teemoja, mitä tälle levylle nousi tuossa mielessäni, on just kuolema, menettäminen, mielenterveysongelmat, seksi ja ihmissuhteet. Ja ehkä se menetys ja se kuolema, niin sen kokemus, tai sen kokeminen ensimmäistä kertaa oli mulle se, mikä tämän koko prosessin niin kuin pyöräytti käyntiin. Et mä rupesin pohtimaan, että no, onko se, että me sit muututaan jonkun tommosen kokemuksen seurauksena, niin onko se sit aikuiseksi kasvamista, mitä se on ja miten me muututaan. Ja sitten jotenkin aloin etsimään muitakin tällaisia kohtia mun elämästä ja tekee niitä niinku biisien muodossa eläväksi. Ja sitten tosiaan tuli noi kasettiäänitykset, eli löytyi kasetteja, joissa on äänitetty mun juttuja, kun mä oon ollut pieni. Ja sitten niistä tehtiin skittejä ja ne tuli vielä sitten jotenkin siihen tueksi. Mutta se on semmoinen niinku aika vahva draaman kaarellinen kokonaisuus ja pohdinta siitä, että mitä se aikuiseksi kasvaminen oikeastaan on vai onko se mitään. Lapsuus. Mä oon elänyt tosi onnellisen lapsuuden ja jotenkin mä koin, että se ääni tuo ehkä sinne levylle jotain sellaista aika ultimaattistakin puhtautta. Ja mun mielestä se oli kiinnostavaa ja oli jotenkin halus käyttää sen mahdollisuuden, että mä voin tuoda mun sellaisen äänen sinne, joka on kuitenkin minä, mutta joka ei ole kokenut niitä asioita, mitä siellä levyllä niinku on. Se ehkä oli se peruste, miksi. Ja tosiaan, koska mä koen, että mä oon ollut tosi onnekas, mulla on ollut asiat tosi hyvin, niin sit se, että mä tuon sen lapsen ja sitten ehkä sit, jos myöhemmin on tullut mustelmia, niin että sit mä tuon sinne myös sen itseni, joka mä oon nyt. Aikuinen. Mä en oikein tykkää siitä sanasta. Mä oon silloin aikuinen, kun mä voin syödä karkkia ruuaksi. Mut sit jotenkin ehkä semmoset isot vastuukysymykset, niin silloin mä ehkä en oo. Mielenterveys. Mä oon mielenterveysomainen ja vahvasti niin kuin omien kokemusten ja oman elämän kautta niin tuntuu luontevalta ja tärkeältä niin kuin kirjoittaa niistä asioista. Mä kirjoitan tosi paljon, tai oikeastaan aina omien juttujen pohjalta, niin kuin varmaan moni muukin. Mutta silloin se on niin kuin mun mielestä ihan sellainen jotenkin luonteva osa ja jatkumo mun omaa kirjoittamista. Ja sitten sen lisäksi ton Hajoa-kappaleen, joka tuossa levyllä on, niin sen myötä on päätynyt Mielenterveysomaisten keskusliitto FinFamin suojelijaksi. Niin jotenkin sen takia erityisen lähellä sydäntä on se, että puhuu myöskin siitä, että miltä tuntuu, kun sun vieras joku sairastaa ja miten se järkyttää sun mieltä. Ja jotenkin haluaisin jeesata myöskin omaisten oloa ja että se on ihan ok, että tuntuu hankalalta ja saa olla väsynyt ja muuta. Että ehkä se on myöskin se mun kulma. Mutta mielenterveysongelmiahan ne on yhtä kaikki tietenkin. Mutta joo, se on yksi iso luonteva osa mun elämää siis tänäkin päivänä. No ensinnäkin ihmiset on jakanut mulle omia tarinoitaan, mikä mun mielestä on tosi ihanaa. Se, siis niin hyvällä tavalla kerrottu niin omia kokemuksia siitä, mitä se on ehkä herättänyt. Mutta sitten ehkä kaikista merkittävintä on se, miten just ton Mielenterveysomaisten keskusliiton kautta niin on saanut omaisilta palautetta, koska sitä biisi on soitettu siellä heidän eventeissään, että se on onnistunut sanottamaan sellaisia asioita, mitä ihmiset ei ole välttämättä osannut itse sanottaa. Niin se on kyllä ehkä kaikista merkittävintä mulle. Ja ylipäätään se, että ihmiset on soittanut sitä biisiä toisilleen ja ollut silleen, että hei kuuntele, musta tuntuu tältä. Niin kuin nämä tarinat on ehkä silleen kaikista sykähdyttävimpiä. Mutta siis arvostan ja kiitän oikeasti kaikista niistä asioista, mitä mulle on sen myötä jaettu. Se on tosi erityistä. Hullu. Mä tein sen biisin just sen takia, että mun mielestä se on tosi epäselvää, että kuka sen määrittää. Ja koska sitä sanaa käytetään mun mielestä paljon myös väärin, niin ehkä halusin vähän niin kuin oikoa sitä silleen, että no mehän ollaan kaikki hulluja. Ja että missä ylipäätään se biisi pohtii, että missä menee niin kuin hulluuden ja terveyden rajat. Ja kun puhutaan just mielenterveysongelmista, niin mitkä on meidän omia ominaisuuksia, mitkä on sairautta. Ja että tuntuu, että ne rajat on enemmän tai vähemmän häilyvät. Ja se, että miten mäkin niin kuin omaisena välitän siitä ihmisestä just sellaisena kuin se on se sitten kuinka hullu kenen tahansa mielestä. Että tavallaan vähän niin kuin normalisoida sitä sanaa ja ottaa sitä sanaa niin kuin omaksi. Mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että me ollaan kaikki hulluja. Mitä enemmän me se myönnetään, niin sitä helpompaa meillä on. Sisko. No jos F ajatellaan jonkinlaisena bändinä, niin mun sisko kyllä kuuluu tähän bändiin. Meillä on 2 vuotta ikäeroa ja me ollaan oltu aina
ihan älyttömän läheisiä, paras kaveri, niin kuin monessakin mielessä, ja se on ehkä semmoinen, mikä kaikista tärkeintä, mitä tulee tähän artistiuteen, on se, että sä saat sieltä oikeasti aina välittömän palautteen. Ja se on oikeasti yllättävän harvinaista, tai se, että mikä on ehkä sellainen jonkinlainen läheisyyden tai läheisenä olemisen mittari on se, että kuinka rehellinen sä voit ja pystyt olemaan. Niin se on ehkä se kaikista arvokkain juttu, mitä mun sisko on mulle. Ja myös mä oon hänelle. Hän tekee myöskin musaa. Ja hän on maalannut mun logon ja on muutenkin ollut visuaalista ilmettä rakentamassa tosi paljon. Ja mun siskon huippuhetki oli, kun me tehtiin ihan ekan Ovikello-biisin visuaaleja, jos kaadettiin mun päälle maalia, joka oli siis elintarvikevärille vääretty jogurttia. Ja se oli helvetin ällöttävää. Ja se oli mun siskon lemppari, kun se seisoi sen pallin päällä kaatomaan päälle sitä jogurttia. Et me ollaan tehty tämän projektin puitteissa tosi paljon kaikkea omituista myös yhdessä. Mutta tosiaan kuulee ekana kaikki biisit on se, jonka mielipiteeseen luotan ehkä eniten. Hän sanoo, jos joku biisi on paskaa. Siis kyllä. Ja se on oikeasti mun mielestä, se on kaikista siisteintä. Kesä ja keikat. Keikkailu on ehkä jollain tasolla mun lempiosa tätä juttua. Mä en pelkää just hirveästi, tai mä en pelkää mitään, kun mä pääsen tekemään sitä jotenkin. Se tuntuu omalta. Ja ehkä siihen vaikuttaa just se, että on kokemusta myöskin tätä prokkista ennen keikkojen teosta. Ja myöskin tällä jutulla on tullut tehtyä kyllä aika paljon. No tosiaan, niin nyt lähdetään tämän kevään tästä albumin julkaisun myötä saman tien tekemään levyjulkkareita. Ollaan Tampereella, Turussa, toukokuussa Helsingissä, muutamia eventtejä. Sitten kesällä tehdään oikeastaan kaikilla isoilla festareilla pääsee näyttää naamaansa. Eli Dreamgirlsien kanssa tehdään osa, ja sitten mä teen myöskin itse soolona osan. Eli Ruissi, Sideways, Provinssi, Flow ja Blockfest on kaikki sellaisia, missä on mahdollisuus kuulla mun musaa. Ja en mä tiedä, jotenkin sellaisella hyvällä, terveellä itsevarmuudella lähden tekemään niitä. Ja silleen liven suhteen niin sama estetiikka säilyy, että mä tykkään tehdä niitä keikkoja täysin yksin. Se on jotenkin hauskaa, koska on paljon soittanut aikaisemmin bändeissä, niin se, että mulla on vaan se träkki ja sit on mä, niin se on mun mielestä jotenkin, mä pystyn ehkä antaa enemmän siitä sinne lavan ulkopuolelle, kun mä en ainakaan tällä hetkellä jaa sitä kenenkään kanssa. Paitsi tietty fiittejä, jos käy tuuri, niin saattaa joku tulla vetää mukaan, mutta muuten. Mutta sitten ollaan tosiaan viety sitten sitä visuaalista puolta eteenpäin, eli vähän semmoista niinku lavastusmeininkiä tulee nyt ole keikoilla mukana. Ja siis ihan sairaan fiiliksissä on kyllä kaikesta ja odotan, että pääsen niitä tekemään, koska se on ollut myös mulle semmoinen tosi tärkeä käyntikortti mun musan pariin monen ihmisen kanssa. Räppifestarit. No itse en ole kyllä mikään festarieläin, pakko myöntää. Turkulaisena on teini-ikäisenä tullut käytyä Ruisrockissa, mutta muuten aika vähän. Et tuntuu, että se siellä lavan puolella on nyt ehkä enemmän mun paikka, tai mä viihdyn siellä enemmän. Mutta miksei, no ehkä nyt kun rap on niin hyvin alkaa sulautua kaikkeen muuhun kulttuuriin, niin mun mielestä ehkä vaikka tämän vuoden Ruisrockin line-upia voidaan ehkä kutsua niin kuin jo rap-festariksi. Mutta mulla ei ole niistä muuten itsellä sen enempää niin kuin kävijänä kokemusta. Mutta en näe, miksei ne olisi tarpeellisia, mutta ilahduttaa nähdä se, että miten se jakauma alkaa muuttumaan. Ja tavallaan senkin kaltaiset, niin kuin, ehkä voisi sanoa jopa kulttuuriteot, kun mitä sitten Dreamgirls esimerkiksi on ollut, niin tuo sitten tullessaan niin kuin lisää hyvää ja mahdollistaa sen, että myöskin mimmitekijät pääsee ääneen, jotka kuitenkin näkyvyydeltään ja vaikka joidenkin striimeillä mitattuna, niin on ihan siellä samalla viivalla monen jäbän kanssa, joka siellä on sit ollut vaikka jo vuosia. Että se, että mun mielestä on ihanaa, että se kantaa hedelmää ja on kyllä tosi fiiliksissä menossa esimerkiksi Blockfestille esiintyy. Kyllä se tuntuu hienolta olla niin kuin ehkä jossain määrin sen porukan siellä ensimmäisessä aallossa.